Mikä on kaikkien aikojen kallein myyty taideteos? Kaikkien aikojen kalleimman maalauksen myynti tapahtui vuonna 2017, kun Leonardo da Vincin Salvator Mundi myytiin huutokaupassa ennätykselliseen hintaan $450 miljoonaa. Tämä öljymaalaus esittää Kristusta, joka siunaa katsojaa oikealla kädellään ja pitää maapalloa vasemmalla kädellään. Maalaus on yksi harvoista jäljellä olevista da Vincin maalauksista ja se on peräisin 1500-luvulta. Huutokauppaan osallistui monia korkean profiilin ostajia ja lopulta teoksen osti saudi-arabialainen prinssi Badr bin Abdullah bin Mohammed bin Warhan al-Saud.